Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on ollut aika mielenkiintoinen taas sitten Helsingin Sanomien tämmöinen kalluppi, kannatuskalluppi. Ö, oli niihin sitten miten tahansa kukin suhtautuu, kalluppien luotettavuuteen tai ei, niillä on kuitenkin suuntaa antava merkitys. Ja me näemme, että nyt SDPn Sanna Marinin kampanja saada nämä nuoret kannattamaan SDPtä näillä, näillä tuota, tempuilla, mitä hän siellä kameranassa on ja omia selfejä jatkuvasti näyttää ja, ja, nämä kännisekoilut, niin eivät ne ole kasvattaneet STPn kannatusta. Se on nyt näyttää, se on vaan paremminkin vähentynyt. Ja samoin nämä, jossa pilkattiin ja häväistiin näitä tehyn ja superin jäseniä. Heitä käytettiin hyväksi tämmöiseen poliittiseen peliin, kun heille olisi voitu koska tahansa antaa. Siis ainoastaan SDP ja Vasemmistoliitto vastusti Tehyn ja superin jäsenten palkankorotusta. Ja sitten loppujen lopuksi SDP ja Vasemmistoliitto junaili näille paljon pienemmät palkankorotukset kuin mitä oli suunnitelleet ja mitä muutkin puolueet olisivat valmiit olleet tukemaan. Ja koko homma oli pelkkää näytelmää. Pantiin kunta, liitto siinä neuvotteluosapuoleksi, kun vuoden vaihteessa nämä superin ja tehyn työntekijät, nämä kunnan työntekijät, ne siirtyvät valtion työntekijöiksi lähes kaikki. Eli tämmöistä kieroulua tässä on yritetty harjoittaa, mutta kierroilla on se huono puoli, että se jossain vaiheessa iskee takaisin. Eli SDPllä on nyt se vaara, että ihmiset alkaa olla kyllästyneet tämän Sanna Marinin naaman näkemiseen joka ikisessä välissä ja tähän teatteriin, mitä SDP pitää yllä. Ja Antti Lindmaninkin kannattajat, he tietävät. Ja Antti Lindman koko tämän soun. Nyt siis eduskunnassa ilmeisesti Antti Lindmankin on puhunut vähän mitä sattuu sen takia, että hänen pitää nyt SDPn jollain lailla puolustaa. Mutta kuitenkin selvästi Antti Lindmanilla on eroa linjassa ja ilmeisesti ainakin se, että hän on henkilö, joka haluaisi koko aikaisesti tehdä näitä töitä. Eikä hänelle ei ole tätä periaatetta, että raskas työ vaatii raskaat huvit, kun raskas työhön vaatii kunnon levon niin se ilmeisesti Lidmanillakin on tämä enemmänkin. Mutta nyt näyttää siltä, että kokoomuksesta tulee tuo pääministeripuolue ja SDP siellä kulissien takana on käynyt kovasti neuvotteluja päästäkseen sitten seuraavaan hallitukseen. Ja se on normaali uhka, että jos ei, niin sitten työmarkkinoilla tulee häiriötä ja puolet kansasta, vaikka ei ole mitenkään puolta kansaa takana, niin kuitenkin ne, jotka on heidän, tulee sitten metelöimään ja riitelemään ja media haukkuu kaikki, jos sinne tulee oikeistohallitukset, kaikki tämä on jo käyty moneen kertaan siellä kulissien takana läpi. Ja tietysti sitten kokoomus miettii sitä, että jos se on suurin puolue, kenen kanssa kannattaa lähteä, kannattaako ottaa, ei vasemmistoliittoa kannata varmaan ottaa. Se on hyvin tehokas, kun vasemmistoliitto ja oppositio, SDP, pääsee hallitukseen. Niin siinäpä nämä työväenpuolueet sitten tappelee keskenään, kun ne luonnostaankin on tavallaan vihollisia keskenään. Mutta sitten se tulee konkreettisesti. Siellä tulee tämän vasemmistoliiton äärivasemmisto suunnan ulosotot varmasti enemmänkin esille, jota on nyt sitten yritetty niin kuin pitää siellä painettu villasella tai pidetty siellä taustalla. Ja se voi johtaa siihen, että lehdistökin herää joihinkin näihin äärivasemmiston kannanottoihin ja rupeaa tämä Lee Andersoniltakin tuota, tivaamaan vastauksia. Ainakin nyt kun tämä KK-koulujärjestelmän rappi on tapahtunut Lee Andersonin alla ja mikä ihmeen pätevyys hänellä oli olla tämmöinen opetusministeri edessä. Ja joka tapauksessa hän on, suoraan sanoen, mitä tuolta ihmisiltä on kuullut ja viranomaisiltakin alemmalta tasolta, niin Lee Anderson on töpännyt kaiken. Hän, häntä oli pidetty jollain lailla pätevänä, koska hän antaa semmoisen kuvan ja osaa vastata suhteellisen hyvin kysymyksiin tai ainakin antaa sen vaikutelman. Mutta nyt hän on tässä opetusministerinä epäonnistunut ihan täysin. Ja sen sen niin kuin tuolta kentältä kuulee, näkee ja, ja tuota, maistaa suurin piirtein, jos noin kuvannollisesti sanotaan. Ja tämä on vakava, koska meidän koko nuorison tulevaisuuden oleellinen tuhoaja on nyt Lee Anderssonin toiminta, koska jos opetusministerinä olisi joku sellainen, joka ymmärtäisi näitä asioita niin, että olisi hakenut ratkaisumalleja, Esimerkiksi erityisluokat, olisi pitäisi palauttaa heti käyttöön ja päinvastoin ottaa oikein kuvaan, kovan koulutuksen näille ja eriyttää ne täysin sieltä tavallisesta luokasta. Sitä tulee joka paikasta. Että kun luokka on täysin järjettömässä tilanteessa, kun siellä on näitä häiriöoppilaita, niin opettajan aika menee siihen, että hän saa yleensä jotenkin selvittyä näiden häiriöoppilaiden kanssa. Se opettaminen kärsii. Kukaan ei hyödy tästä. Koko järjestelmä on aivan järjetön. Ja meillä pitäisi olla erityiskouluja, erityisluokkia. Ja, ja ihan yksityisiä sektorilla pitäisi olla kouluja. Esimerkiksi ajatelkaa, mikä hieno Anna Tapio esimerkkinä on tämmöinen, jonka monet koulukiusatut menevät ja heitä ei kiusata siellä ollenkaan. Se on yksityiskoulu ja siellä paneudutaan siihen, että ketään ei kiusata. Ja siellä monet lapset saa aivan hienon lähtökohdan elämäänsä, kun ensimmäistä kertaa koulukiusaaminen on, on poissa. Eli meillä olisi hyvinkin mahdollista sopivassa määrin tuoda tätä yksityissektoria vapaaehtoisuuden pohjalta. Siellä on tietysti sitten lukukausmaksut, ja näin poispäin. Järkevähän olisi, että valtion tuki olisi näille yksityiskoulullakin se sama periaatteessa kuin julkisillakin kouluilla. Mutta tämä on tietysti vasemmistolle aika vaikea asia. Mutta nyt joka tapauksessa kannattaako meidän tuhota meidän nuorisoa kaikkiin näihin tämmöisiin. Sitten tosiaan niin sekä Sanna Marin että Lee Andersson ja nämä koko porukka ovat hämmentäneet. No Sanna Marin on siellä kärjessä, siitä, että ei niin sukupuolta pitäisi olla ja tätä translakia ja kaikkea. Ja ajatelkaa se translakikin, miten älytön se on, jos se menee läpi, jota tietysti sitten hallitus ajaa läpi. Ja se on mahdollista, että se menee, kun ei se vaadi nyt ilmeisesti mitään tuota, perustuslaki säätämisjärjestystä, Jos se vaatisi, niin silloin se voitaisiin torjua todennäköisesti. Mutta joka tapauksessa, niin ajatelkaapa tosiaan urheilukilpailuja. Tässä monet valmentajat sanoneet, että jos sukupuolen saa valita vapaasti, niin silloinhan kaikki miehet rupeekin valitsemaan naisen sukupuoleen, jotka haluaa menestyä urheilussa. Sitten tulee ihan, ja se siirtyy, että naisia ei enää sitten ole urheilussa ollenkaan. Onko se sitten tasa-arvoa? Kaikki miehet rupeaa naisiksi, jos sen kerran saa ihan vapaasti valita ihan sukupuolen. Ja, ja, sitten tuota, miten hämmentävää on kouluissa juuri ja nuorilla, edes pääkaupassa, mutta niitä, niitä on joka puolella. Eli se hämmentää täysin, että kun muutenkin ihminen siistä sukupuolta ja omaa elämäänsä, niin jos sitten ruvetaan kyseenalaistamaan, että onko se tyttö vai poika vai onko se ihan muun sukupuolinen ja niin poispäin. Ei tästä ole varmastikaan kenellekään hyötyä. Paitsi jos on joku tämmöinen aivan erikoistapaus, mutta se, että tämmöinen yleinen hämmentäminen ruvetaan tekemään, niin se ei ole varmastikaan kovin viisasta. Ja se muuten näkyy siis, varmaan tekiistäkin on monet kulkeneet, niin nyt yhä enemmän näkee näitä tyttöjä, jotka suutelee, halailee ja, ja kohte, tuota, ihan avoimesti on tämmöisessä seurustelusuhteessa. Niitä alkaa olla vähän joka puolella. Ja sitten kun niiltä kysyy, niin ne on semmoisia kokeilusuhteita. Ja kun ennen oli pestiksiä tytöillä, jotka oli kavereita. Nyt niistä tulee tämmöisiä seksikumppaneita tai et seurustelukumppaneita. Ja koko tämä kehitys, niin ei se nyt varmastikaan ole oikeastaan niin kuin hyväksi. Tilannehan on se, että totta kai... Siinä on aina se vaara, että samaa sukupuolta olevat ymmärtävät toisensa seksuaalisuutta ja muuta huomattavasti paremmin kuin vastakkainen sukupuoli. Mutta kyllä siinä nyt joku tarkoitus on, että on miehiä ja naisia olemassa. Ja, ja kyllä se nyt sanotaan, vaikka perheessä, niin on tärkeää, että siellä on sekä isä että äiti. Nyt sitä. Hyvin harvoin näistä isää on. Se voi olla joku isäpuoli tai isäpuolen puolen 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 puoli, joka ei oikeastaan voi vaikuttaa asioita, vaan äidit ovat tavallaan kaapanneet ne lapset itselleen ja hyvin harvoin niillä isillä on hirveästi niihin lapsiin vaikutusmahdollisuuksia, ei kasvattamiseen eikä muuhunkaan puuttua. Jotkut yrittää epätoivoisesti, koska monesti nämä isät, jotka on hyljätty, on semmoisia, jotka on ahkeria, työntekijöitä, ja, ja, ja haluaa niin kuin, viedä omaa perhettään eteenpäin. Ja sellaiset yleensä naiset nykyaikana kokee tylsäksi, kun ei niin, että kaikkea se mies on töissä. Yllätys, yllätys. Pitää tehdä töitä, jotta saa ansaittua toimeentuloa, jotta saa toteutettua niitä unelmia. Mutta monestikin niin... niin se on sillä tavalla, että näillä naisilla ei ole samanlaisia unelmia. Se on miehinen ominaisuus ponnistella ja toteuttaa unelmia. Osa naisistakin sitä tekee, mutta hyvin monet naiset eivät motivoidu siitä, vaan he ovat enemmänkin hakevat sitä suhdetta, että saavat sinne lapsiin suhdeen. Ja sitten kun nämä ihmissuhteet on tullut kertakäyttö tavaraksi ja vähän niin kuin tylsiksi, niin kun vaihtaa kaveria, niin on paljon mukavampaa. Miehistä valtaosa haluaisi varmasti yhden naisen, jonka kanssa olla. Sitten joku voi seikkailuja tehdä, mutta kuitenkin se trendi olisi normaalisti, että miehet haluaisi sen yhden luotettavan puolison, jonka kanssa elää sitten mielellään se loppuelämä. Joka tapauksessa hoitaa ainakin nämä kaikki lasten kasvatuksen ja muun eteenpäin. No nyt sitten, kun otetaan tätä hommaa, niin kaikki tämähän on nyt siis pelissä. Seuraavassa hallituksessa tuleeko muutoksia. Ja tilannehan on sama ollut aikaisemminkin tässä, että meillä on niin oikeisto enemmistö kansasta. Kannattaa oikeistoa, mitä sillä nyt sitten tarkoitetaan, mutta kuitenkin semmoista termiä voidaan käyttää, ei-sosialisteja. Mutta kun enää ei-sosialistitkaan ajaa sosialismia, vaan kapitalismia itselleen. Eli he haluavat itselleen mahdollisimman suuria etuuksia ja, ja mahdollisimman paljon hyvinvointia. Niin tämä on vähän vaikea juttu. Teoreettisesti eroa on sosialistien ja ei-sosialistien välillä, mutta käytännössä tuntuu siltä, että vähän kaikilla on samaa vikkaa, että Oma etu on, oma, oma suu on lähempänä kuin repun suu. Ja joka tapauksessa niin se tilanne on se, että nyt kun tätä hallituskoalitiota muutostetaan, niin siinä on oleellista se, että tuleeko SDP, joka jarruttaa, joka ajaa, ajaa näitä erilaisia ympäristöagendaa varmasti ja näitä sukupuoliagenda ja mitä kaikkea nyt tässä on sitä samaa, siis suurin piirtein yksi yhteen, mitä tämä entinen demokraattinen, nykyisin epädemokraattinen puolue siellä Yhdysvalloissa sen radikaali radikaalisiipi ajaa. Suurin piirtein sitähän se on. Ja jos nyt siis ajatellaan, että kokoomus SDP ja ehkä keskusta, keskustahan on nyt ihan ääri, tuota, se, sen kannatus on pohja lukemissa ennätys, ennätyksiä rikkoo kohta on mahdollista, että on alle 10 prosentin, mutta ihan keskusta varmasti, se on ihan sama mitä ne sanoo, ne kuitenkin keskusta johto haluaa hallitukseen ja tuntee itsensä tärkeäksi. Ei ne välitä siitä kannatuksesta, jos ne välittäisi kannatuksesta, eihän ne olisi mennytkään koko tähän vihervasemmistohallitukseen. Sehän osoittaa, että keskusta ja sen takia heidän kannatuskin rypee, kun ihmiset tajuavat sen, että keskustalla ei ole tämmöistä selkärankaa, eikä selvää niin kuin linjaa, vaan, se, vaan, saadakseen omia etuja nämä keskustan eliitti, se huippupolitiikot, niin he ovat valmiit menemään mihinkä tahansa näytelmään. Saarikkohan on tyypillinen, että kauheasti uhoo ja loppujen lopuksi saa mitään aikaiseksi. Kaikki menee siellä hallituksessa enemmän tai enemmän vähemmän vihervasemmiston piikki. Mutta sitten, jos ajatellaan ö, tätä hallituskoalitiota, että jos siinä olisi kokoomus, STP ja keskusta, niin STP ei varmaan halua kristillisdemokraattia sinne, ö, eikä tietysti perussuomalaisia. Ei voisi haluta vasemmiston ja vihreiden. Jos sinne tulee vihreät, niin se on tietysti heikentää kokoomuksen mahdollisuutta ja sen hallituksen. Se, Siis kysymys on, että missä mennään. Mutta kokoomushan on niin kuin näissä perusaatteissa sen liberaali siipi on siellä vallassa. Jotenka kokoomus itsessään ei ole mikään kovin ryhtevä missään näissä asioissa, mutta kun talousasioissa kokoomuksen niin kuin se mielenkiinto talouskonservatiiveja. Muuten jopa ääriliberaaleja. Siellä on konservatiivisiipi kokoomuksessa, mutta kuinka paljon se voi vaikuttaa ja puhumattakaan, katsoisi edes yhtään ministeriä läpi, niin on oma juttunsa. Mutta sitten jos ajateltaisiin toisella lailla. Perussuomalaisten kannatus hypähti jo nyt 1,2 prosenttia ylöspäin. Ja tietysti se johti siihen, että samoissa lehdissä, jossa näitä, niin on, keksittiin aina jostakin perussuomalaista tehdä juttu, joka on joku kaupunginvaltuusto ja joku ja jotain hyvänä aika. Tuota niin, Ensimmäisessä käsittelyssä käräjäoikeudessa häviää jonkun jutuja ja sopivan epämäärän, että siitä tulisi jonkunlainen perussuomalaisille haitta. Sitten Timo Soini, joka aikanaan siis lähti, loikkasi pois perussuomalaisista sinisiin, joka selvästi halusi olla ministeri, ulkoministeri. Sinänsä ihan ymmärrettävä toive, mutta kuitenkin niin hän hylkäsi ja lähti sen perussuomalaiset niin nyt Soini on joka puolella, siis hän ei ole siinä mielessä enää merkittävä poliitikko, kun hän ei edusta mitään poliittista ryhmää. Ilmeisesti kristillisdemokraatteihin hän hamuaa, mutta sitä kautta ministeriksi pääseminen ei ole kyllä mitenkään todennäköistä. Se on pieni mahdollisuus, mutta kyllä varmaan tämä Sari Essay haluaa ministeriksi, jos kristillisdemokraatti pääsee hallitukseen. Tuskin siellä nyt noin vaan tulee kahta paikkaa. Tietysti Simo Zoini haluaisi olla ulkoministeri, en siitä. Mutta se idea, miksi hän on siellä näissä ohjelmissa, on tietysti se, että sillä yritetään jakaa perussuomalaisten kannattajakuntaa. Niin, että siellä se perussuomalaisten kannatus ei pääsisi ohi SDPn, puhumattakaan Suomen tuota, suurimmaksi puolueeksi, jota se jo välillä mielipidemittauksessa oli. Ja siellä on sitten tarkoituksella tätä Ano Turtiaista aina haukutaan ja heidän ryhmäänsä ja tehdään ihan ohjelmia. Puuttumatta nyt siihen muuten, mutta sillä vihjataan, että he ovat suurin piirtein perussuomalaisia tai jotain sellaista. Ja sehän se tarkoituksella ärsytetään niin, että se anoturtiaisenkin porukka tulisi tällä tavalla leimatuksi joksikin ääriryhmäksi, joka se voikin olla. Mutta ennen kaikkea siinä on se idea, että perussuomalaisten ääniä syödään sinne. Että osa sitten äänestäisi tätä, kun ne tietää, että kun ne haukkuu jotakin, niin osa ihmisistä reagoi puolustamaan sitä, mitä koko ajan haukutaan. No, oli niin tai näin. Niin siis sellainen mahdollisuus sitten joka voisi olla siis jotakin uutta, jossa voitaisiin pysäyttää tätä vääränlaista vihersiirtymää, eli saada siihen semmoinen tolkku, että palautettaisiin siihen, että se yhteinen juttu, eli, eli että talous, vihersiirtymä ja sosiaalinen toimeentulo, että ne olisivat niin kuin kaikki tasavertoisia, eli talouteen suhtauduttaisiin vihersiirtymä ja ihmisten... Toimeentuloon ja tähän sosiaaliseen puoleen. Kun se on nyt sitten tämän haastattelun perusteella, mitä tämä korkea virkamies, joka on nyt siellä Valtioneuvostossakin, tämä naisiminen sanoi, että nyt se on ohitettu niin, että se vihreä siirtymä ohittaa talouden ja ihmisten hyvinvoinnin, että se on niin kuin ykkösasia. Ja, ja sitten tämä kaikki nämä muut, nämä ääri suunnat, mitä sieltä Amerikasta tulee, niin se, niiden pysäyttäminen on ilmeisesti täysin mahdotonta edes kuvitella hetkeäkään tätä ilman, että perussuomalaiset sinne tulee. Olivat he hyvää tai huonoa joukkoa, mutta heillä on erilaisia näkemyksiä ja pakostikin he jotain saisivat läpi. Ja näin ollen, jos syntyisi tämmöinen koalitio, jossa olisi kokoomus, perussuomalaiset, kristillisdemokraatit, mahdollisesti keskusta ja vaikka liike nyt, jos sieltä otettaisiin Hallis Harkimo, en tiedä. Se voi olla hankalampaa kokoomuksen tehdä sitä, mutta joka tapauksessa niin silloin voisi syntyä sellainen koaliitio, jossa, koska kristillisdemokraateillakin on poikkeavia linjauksia, niin kuin sanotaan nykyhallituksessa, vaikka he pitävät hyvin matalaa profiilia, mutta kuitenkin niin tällainen hallituskoalitio voisi saada jotain aikaan Perus tuo kokoomus tietysti jarruttelis kaikkia sellaisia jarrutteluja, jotka on ristiriidassa kokoomuksen nyt tämän liberaalin linjan kanssa, eli EU-hun tuskin. Mutta se voisi olla niin, että siinä olisi näiden loppumattomien periksi antamisten. No se on vaikea, koska kokoomus on sitoutunut tukemaan sitä eu -ta lähes tulkoon makso mitä makso. Mutta kun siellä kokoomuksessakin on tällainen linja, joka kannattaa vastuullisuutta siinä merkityksessä, ettei koko ajan vaan tehdä sopimuksia, joka aina joku pitää olla joku tukipaketti viimeinen ja taas tehdään seuraavaa tukipakettia. Mutta toivottavaa olisi siis, että siihen saataisiin jotain. Ja maanpuolustukseen, Tämä koalitio varmasti olisi valmis satsaamaan. Mä luulen, että kyllä kokoomus perussuomalaista ja kristillisdemokraattia on tosi jakaantunut, koska kristillisdemokraattien kannattajissa melkoinen osa ei hyväksy ase, aseiden kanssa. He ovat niin kuin siinä mielessä, että he eivät hyväksy sotaa, aseiden käyttöä ja asepalvelustakaan. Mutta silti he monesti hyväksyvät, että maata voi puolustaa, mutta se on monimutkainen, se yhtälö, että Kristillisdemokraatissa on paljon ihmisiä, jotka ei kannata maanpuolustusta ollenkaan. Ja osa kannattaisi jopa sitä, että Venäjä miehittäisi Suomen kostoksi Suomen jumalattomuudelle. Ja tämmöisiä, tämmöisiäkin kannanottoja on. Mä luulen, että ne on vähemmistönä kuitenkaan kristillisdemokraatissa. Keskusta taas heiluu minne sattuu. Että se, se, mutta keskustakin kannattajat on aika konservatiiveja. Eli tässä olisi nyt semmoinen hallituskoalitio, joka voisi tehdä jotakin muutosta. Muutoksia ei voi hirveällä vauhilla tehdä, mutta kuitenkin. Silloin saataisiin sellaista, että tämmöistä vähän järkiperäistettyä tätä suomalaista politiikkaa. Ja ennen kaikkea olisi tärkeää ruveta palauttamaan ja suojelemaan tätä Suomen hyvinvointiyhteiskuntaa. Eli löytää niitä keinoja, millä vanhuksenhuolto saadaan kuntoon, millä saadaan näitä asioita paremmalle mallille. Ja niin, että, että tosiaan kouluhomma on, sinne tarvitsisi oikein kovan ulko, opetusministerin ja kouluhommat pitäisi nyt ihan panna uusiksi. Eli erikoisluokat palauttaa, päinvastoin ylipäänsä tämmöistä erikoiskoulutusta, jossa siis, että opetus tapahtuu ihmisten oppimistason mukaan. Ajatelkaa mikä muutos, se olisi hirvittävää. Siis silloin nämä, jotka oppii itsessään, ne voisivat nopeasti nämä koulutasot suorittaa ja se olisi hyödyllistä, he olisivat yliopistoihin menossa työelämään aikaisemmin, kaikki meni huomattavasti paremmin, he, meillä olisi tuottavaa väkeä. siis tämä koulujen oppimääräthän on lähes naurettavat. Jos, jos nyt sinä ottaisit aikuinen ihminen, joka on yliopistokoulutuksen saanut tai on tottunut tämmöisiin, niin kyllä se nyt tuon peruskoulu- ja lukio-oppimäärän, niin sen, sen alta aika yksikön. Ei siinä menisi kuin muutama kuukausi, kun sen pystyisi lukemaan ihan kuin kypsenä ja tenttimään ja osoittaa, että osaa ne asiat. Puhumattakaan, koska ne on ne oppikirjat ja muutkin aika vaatimattonta tasoa, koska ne on paljon yhteiskunnan ja tutkimuksen kehityksestä jäljessä ja nykyisin ne oppikirjat on ihan puoluepoliittisesti tehtyjä tämän Lee Andersonin aikana, niin hän on tullut ihan pelkkää propagandaa. Suurin osa oppikirjoista ainakin ihmistieteen aloilla, on semmoisia. Mutta oli nyt sitten niin tai näin, niin tämmöinen eh, mahdollisuus meillä olisi. Ja nyt se huhtikuussa se mahdollisuus sitten, eh, sitten tuota, realisoituu. Eli jokaisen kannattaa nyt miettiä, Minkälaista tulevaisuutta me haluamme. Eli ajatelkaa siis, ei tässä ole mitenkään, siis, en minä mikään huippunero ole tämmöisiä asioita miettimään, mä osaisin ratkaista nämä niin kuin monet muutkin asiat, niin kuin moni muukin, joka ajattelee omilla aivoillaan. Ei tässä nyt kovin vaikeita ole. Meidän pitäisi saada tosiaan erityisopetukset, erityisopetusryhmät, niihin pitäisi satsata oikein hyviä opettajia, niin pitäisi palauttaa kuri, ylipäänsä koulun kurja järjestys asiallisesti opettajien. Ja me tarvitaan ihan toisenlaisia opettajia, mitä meillä nyt on. Ne on että vihervasemmiston opettajia. Me pitäisi saada ne opettaminen mielekkääksi niin, että sinne tulisi muitakin opettajia. Tuota, onhan kokoomuksella aika paljon opettajia. Mutta kuitenkin niin me tarvitaan semmoinen niin kuin sanotaanko, uudistaminen niin, että tämä opetus palvelee todellisuutta ja ihmisten tarpeita. Ja siihen sitten tarvittava, tarvittava määrä helpotettaisiin näitä yksityiskouluja, joita vasemmisto vihaa, vihaavat sen takia, koska ne olisi hyvä järjestelmä ja ne johtaisi siihen, että ihmiset menestyisi. Ja nimenomaan tämä koulukiusaaminen, sitä ei pysty ratkaisemaan millään muulla kuin että näitä erityisluokkia on aivan erikseen, ettei ne pääse koulua siellä kiusaamaan ollenkaan. Ne pitäisi järjestää sillä tavalla, että, että tämmöinen, ja niillä olisi oma opettaja, joka olisi riittävän pätevä hoitamaan sitä hommaa ja pistämään sen asiat niin kuin sellaiselle mallille, kun ne pitää olla. Ja, ja sitten tuota, tämä, yksityispuoli, niin kuin nimenomaan perustettaisiin kouluja niille, jotka kokee koulu kiusattuksi. Että he saisivat rauhassa viettää koulua ja tämä ei tapahdu muuta kuin yksityistämismenetelmällä, jossa valitaan nämä oppilaat ja tällä tavalla. Niin ajatelkaa, silloin meillä olisi toivoa joka puolella ja armeija ruvettaisiin satsaamaan nyt tulevaisuudessa joka vuosi se 4 prosenttia bruttokansantuotteista, ei se nyt maailmaan siihen kaadu. Muutamia vuosia niin me alattaisiin pääsemään, niin kuin, puolustusvoiman iskukyky ratka ratkaisevasti ratkaisvasti Ja sitten me ruvettaisiin nyt saman tien satsaamaan ne lisärahat ja infran puolustamisen, kaikki mitä mä teille olen tässä puhunut. Eli, eli otetaan näitä joukkoja säännöllisiin harjoituksiin ei muutamaksi päiväksi, vaikka, vaikka vaan kuukaudeksi, kahdeksi. Ja siinä on osana infran puolustus ja näiden joukkojen. Ja selvitetään nyt oikeasti, ketä sinne rintamalle saadaan. Ketä saadaan puolustamaan, ettei, ettei tämäkin ole täysin teoreettista. Ei, ei se auta, että meillä on 280 000 sotilasta reservissä teoreettisesti, isompikin määrä, mutta no niin aseistettavissa ja suunnitteilla josta siis 80 000 jää pois jo heti siitä, että heidät on valittu erityistehtäviin sodan aikana, ambulanssia ja muin kuljettajaksi ja mihinkä tärkeisiin tehtäviin, ettei heitä voi irrottaa. No, sitten jää vain 200 000. Niistä varmasti kriisipaikan tullen parikymmentä 000 on sairaana jossain semmoisessa, että niitä ei saavuteta ja sitten kun otetaan huomioon ne, jotka ei haluakaan tulla, vaan menee siviilipalvelukseen, niin kohta huomataan, että on korkeintaan 150 000. Ja, ja sitten, jos ruvetaan seulaa puhumaan siitä, että on joku ikäseula, kunto kuntoseula, jotakin muuta, niin taistelukuntoiset joukot putoavat lähempänä 100 000. Ja jos nyt ajatellaan, että Venäjälläkin oli siellä 200 000, Ukrainallakin oli saa 200 000 jo tietenkin alkuen, niin me näemme, että nämä lukumäärätkään ole niin kovin suuria. Ja ainut tapa korjata tämä on perustaa tämmöiset kodinturvajoukot, jotka sitten sinne voi olla naisia ja miehiä, eikä heidän tarvitse olla välttämättä aseellisesti puolustamassa, vaan he eri lailla valvovat ja tekevät niitä tehtäviä, jotka ovat välttämättömiä yhteiskunnan näiden perustoimintojen ylläpitämiseksi ja valvomiseksi. Ja ajatelkaa, miten paljon rikollisuutta saataisiin kuriin. Siis ihan, meillähän on siis, rikollisuushan on yhteiskunnan sallimaa toimintaa sen takia, että yhteiskunta pystyisi, niin kuin sanotaan, jos haluaisi, niin käytettäisiin riittävästi resursseja, niin kyllä rikollisuus saataisiin aika lailla minimiin. Mutta sehän on tämmöinen yhteiskunnallinen asia, että ei haluta turvallisuuteen satsata ja tavallaan rikollisuutta hyväksytään joko ihan avoimesti tai kepeitetysti sillä idealla, että ihminen tekee rikoksia, kun hän on yhteiskunnassa väärin kohdeltu. No ei tämmöiseen nyt ole kyllä mitään suoranaista yhteystä voitu osoittaa, mutta kuitenkin. Eli tämmöistä tämä ihmisten toiminta on. Eli jos jatketaan myöhemmin tätä pohtimista, mutta niin kuin huomaatte, tämä on vasta tämmöistä pientä pohtimista. Kyllä nämä asiat olisi saatavissa kuntoon, kaikki nämä ongelmat, ei ne ole mahdottomia. Ja Yhdysvalloissa esimerkiksi, niin siellä on niin kuin jo muutosta ollut moniin asioihin, siellä osavaltioissa ja puolella, ja Yhdysvalloissakin voi olla, että jossakin vaiheessa kelkka kääntyy, että tämmöiset ääriradikaalit suunnat ei sitten saakaan valtaa. Ja kannattaako tämmöisiä radikaalikokeiluja tehdä ihmiskunnalla ja nuorisolla? Me olemme hajottaneet perheet, tehneet ihmisistä tämmöistä kertakautta tavaraa, tehneet ihmisistä itsekkäitä ja kehuneet oikein, että voi oikein selfien, siis mä ymmärrän jonkun selfien, joku nuoren tytön ottavan selfietä. Siinähän on se, että haluaa näyttää hyvän näköiseltä, että tytöt tai pojat on kiinnostuneita riippuen sitten suuntautuksesta. Ja haluaa itsestään positiivisen ulkonäön. Mutta silloin, jos ihmiset rupeaa keskittymään työelämässä ollessaan ja vaativissa tehtävissä itsensä ympärille, niin siinä on jo jotain pielessä, voi sanoa jopa jotain sairasta ainakin narsismiin viittaavaa. Ja halutaanko me tämmöisen kehityksen jatkuvan? Haluatko sinä todella siellä, joka tätäkin ohjelmaa katsot? Halutko sinä, että tästä tulee tästä elämästä näiden kauniiden ja rikkaiden ää, tuota, ää, homma jossa tavallista ihmisestä hänelle annetaan, hän jää vaan sen maksajan osa, että toisilla on hienoa ja hauskaa ja voivat elää rikkaudessa ja omassa kauneudessaan. Semmoistahan tämä elämä on. Todellisuudessa ihmisten ulkonäyt eivät niin kauhean paljon poikkea, jos otetaan pakkelit, maalit pois. Ja jokaisessa ihmisessä on jotain kaunista. Jokainen ihminen on laulun arvoinen. Niin kuin silloin vielä, kun vasemmistolaisuudessakin oli jotain järkeä. Mutta nyt se on mennyt tämmöiseksi kiiltokuva hommaksi ja äärifeminismiksi, joka ei palvele ei kenenkään etua. Me tarvitsemme oikeata tasa arvoa arvoa, jossa miehet ja naiset ovat oikeasti tasa-arvoisia sillä tavalla, että kunkin ominaiskyvyt, olet sä mies tai nainen, niin sulla voi olla toisella voi olla joku kyky parempi kuin toisella, niin se pitää tietysti tunnustaa. Mutta se, että me lähdetään, se on ihan rasismia jo, jos tuota, se on joku tuota, menestymisen mitta, että pitää olla nainen. Miksi se on ihan täysin väärin? Yhtä väärin, että pitää olla mies. Se pitää olla kiinni siitä, että kuka on mihinkin hommaan paras mahdollinen. Ja miehiä ja naisia molempia tarvitaan. Ja tämmöinen varmaan on se olisi se positiivinen tulevaisuus. Ei mulla minkäänlaista ongelmaa olisi ratkaista näitä, eikä kenelläkään, joka haluaa oikein tosissaan ajatella näitä asioita, niin kyllä meille saataisiin ihan toisenlainen tulevaisuus. Se vaan on se, että ihminen itsekkyys tekee sen, että ihminen tuhoaa itsensä ja ympäristönsä, jos hänen itsekkyytensä saa vallan. Ja nyt siitä on tässä kysymys. Itsekkyys on karannut jo käsistä. Mun mielestä meidän valtio on siis eh, eh, päinäkin pääministeriltä ja monelta muulta. Ja se ei ole hyvä asia. Me pitäisi näyttää päinvastoin ihan siellä pääministerin johdolla, koska käytännössä hän on se suuri vallankäyttäjä, just semmoista epäitsekkyyttä. Semmoista, että ei yhtään selviä, vaan te tekoja kansan parissa ja kansan puolesta. Ja, ja kaikki nämä ongelmat, joita nyt ei käsitellä, niin niihin pitäisi puuttua. Kiitos teille ja jatketaan näiden asioiden äärellä. Voit tilata tämän kanavan, ei maksa mitään. Ja jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video ja nämä kanavan videot leviäisivät mahdollisimman laajalle ja ihmiset miettivät itse, mitkä ovat mahdollisuudet. Ei tämä tilanne mitenkään toivoton ole. Kaikkeen yleensä löytyy keinoa. Vanha sanonta, että kun on tahto, niin löytyy keinotkin. Ja minä ainakin omassa elämässä sen havainnut viisaaksi ajatukseksi. Mennään eteenpäin ja palataan asioihin. Kiitos, hei hei!